parisen viikkoa nyt Suomessa ollut ja ollut kyllä mukava olla. Piti olla nyt maanantaina jo tuo kyynärpään tähystys, mutta eipä ollutkaan. Ja se on nyt ensi viikon tiistaina sitten, niin. Eipä mitään. Sai onneksi suut äkkiä hoitoon, kun on hyvä vakuutus, niin ei muuta kuin menee hoidottamaan. Eilen yöllä olin tuossa töissä järkkärihommia ja ensi yöksi vielä kans siihen hommiin, niin ei se näköjään tarkku yksi yö valvottuna niin johonkin aamuun asti ja yö tuolla touhuta, niin oli jotenkin paska olo, kun heräs ja vieläkin on kyllä pää jotenkin pökkyressä, mutta ei onnistu kuin pari vuoroa ja sit eiköhän ne ole melkein tän vuoden järkkärivuorot tehty. Ensi kuussa sit, kun on käsi kunnossa, niin tuonne takaisin tuonne Ilomantsiin, niin sitten on joka toisen viikon lopun kuitenkin töissä siellä, kun on 7 töitä, 7 vapaata, niin ei varmaan sitten jaksa kun on vappalla, niin viikonloppuja käyvät tuolla ovella notkumassa. En sitä kuitenkaan nykypäivänä juurikaan mitään tienaa, enemmänkin pitää ottaa melkein niin kuin harrastuksen puolesta, jos lähtöpinnoita tuonne touhuilemaan. Kai niistä nyt joku sen kolikos saapi, mutta ei ole kyllä häävit. Ei ole nykyisin ihmisillä käteistä, niin aika vähän varmaan siihen entisaikaan nähdä tippiä jättävät ja näin päin pois. Niin. Mutta kyllä noita näkyy jotkut ihan täyspäiväisesti ammatiksenkin tekevä, niin pitää kyllä hattua nostaa jaksavat tuolla touta. Kyllä se vaan ihminen muuttuu aika saatana tyhmäksi ja lapselliseksi, kun saa viinaa vähän alle. Sen voin ihan omasta kokemuksesta kertoa. Ei ehkä ihan viksummasta päästä itsekään aina ollut, kun sitä viinaa sitten ottanut. Joo, eipä mitään. Hommat rullailepi aika hyvin. Painoin jo 614, oisko, ja näin päin pois. Parisen kuukautta ollut jo vähän kepposempaa tää tekeminen, että nyt vielä tuo käsikondikseen, siinä menee sellainen kolmisen viikko, että saadaan se kuntoutunut, niin sit alkas kisapreppi ja näin päin pois. Ei voi kyllä muuta sanoa, en tiedä kukaan on keksinyt nuo säännöt tuonne noista regionaalista sun muista, mutta on kyllä niinku ihan täyttä hevon paskaa. Jos miettii, että Suomessa on regionaali heinäkuun toinen viikko ja sitten qualifieri on marraskuun toiseksi viimeinen viikonloppu, niin. Ja sitten suomalaisten onkin nyt pakko käydä se regionaali Suomesta, se ei enää kelepakka, että käy Pohjoismaassa, että viimeksi sen sai kuitenkin kävi silloin pari vuotta sitten Norjassakin. Nyt olisi ollut sulla 1.9. Norjassa, mutta eipä saa käydä suomalaiset Norjassa. Jotenkin toisinperin se onnistui, että kun Suomessa on se niin aikaisemmin se regionaali, niin norjalaiset taas saa tulla Suomeen tai on pakko käydä Suomessa, jos meinaa sen qualifierin tehdä ennen sitä Norjan regionaalia. Ja omasta mielestä niin kuin täyttä paskaa suoraan sanottuna. Laittaisivat mieluummin sinne qualifierin vaikka sen 500 € osallistumismaksun, kun sille ajattaa tuonne ihmisiä toiseen kaupunkiin, sinne joutuu kuitenkin sitten ottamaan yhden yön melkein hotellissa ja polttoaineet ja kisavärit ja niin sitten osallistumismaksut, niin se on äkkiä kuin 700 € selällään tuommoisen ihan niin kuin jonnin joutuvan kilpailu. Itsekin kerkeen olla 2 viikkoa dietillä, kun on sitten Hämeenlinnan regionaali, niin on siisti mennä sinne lavalle pyörimään. Toki se nyt on ihan yksi ja se ihan sama, mutta
ei ole kyllä jotenkin meikäläisen mielestä niin kuin ihan nappiin noita hommia ajateltu. Monessa paikkaa, että jos on niitä kvalifareita, niin jo edellispäivänä voi käydä se regionaali siinä, niin siinä nyt on joku tolokku sentään. Niin tai sitten saavat käydä sen regionaalinkin, missä maassa huvittaa, mutta jotenkin onko pohjoismaalaisille vai en tiedä, onko muilla eurooppalaisilla edes mitään tuommoisia sääntöjä, että pitää jossain kotimaassa käydä vai miten se nyt menee. Mutta ainakin suomalaisilla nyt ainut mahdollisuus on käydä siellä Suomessa. Tai sitten jos haluat, että kävisi tuolla ulkomailla sen, niin esimerkiksi Taimassa olisi mahdollisuus käydä siellä, kun on marraskuun lopussa se qualifier, niin siellä voit käydä sen. Se on nyt, se on vähän tyhmästi kyllä, että se on samana päivänä sen qualifierin kanssa se regionaali, mutta nyt oli tullut joku taas semmoinen uusi, että pitää 4 kuukautta ennen sitä kilpailua olla asunut siellä kyseisessä maassa ja tarvittaessa pystyt sen todistamaan jollain helvetin vuokrasopimuksella tai paikallisella ajokortilla tai pankkikortilla tai jollain. Ei niinku mitään tuolla. Se on niinku minun mielestä semmoinen järkevin ratkaisu, että olisi niitä qualifiereita ja sinne sitten maksat sen vaikka sen tuplamäärän sitä osallistumismaksua, niin sillä saat sitä rahaa kerättyä, kun se nyt tuossa on minun mielestä niinku se ainut pointti, mikä tuossa koko hommassa on, että toki pitää olla kisoja, missä voi käydä harjoittelemassa, mutta ei ole kyllä minun näkökulmasta mitään järkeä noissa korkeakinaalikisoissa. Ihan hölmö homma. Tietysti yksi hyvä puoli, että kaikille se on nyt, ainakin ketään Suomessa asuu, niin se on säännöt on samat, mutta sitä en tosiaan tiedä, että en usko, että on ihan samat säännöt, että jos asut tuolla jossain muualla päin maailmaa, että onko ne mukaan sille, että joutuu kotimassa käymään se regionaali, niin en tiedä. Mut joo, ei siinä mennään sitten sinne Hämeenlinnaan parin viikon dietillä ja kävellään se kisa läpi ja näin päin pois, niin eihän siinä muu auta kuin tehdä silleen, niin onpahan sitten käyty. Sitten tossa jälkeen tavoitteena käydä marraskuun viimeinen viikon loppu siellä Bangkokissa se qualifieri. Suomessa olisi viikkoa aikaisemmin, mutta en meinannut sitäkään, että lähden niin kyllä marraskuun alussa sinne reissun päälle ja sieltä nyt yritetään sieltä Taimasta se kortti naarata ja jos nyt käyttö sieltä ei tärppä, niin sitten on vielä Kiinassa. Meinasin käydä silloin joulukuun puolessa väliin se yksi kisa, mutta katsotaan. Mut joo, hyvin on kyllä hommat mennyt ja talvella on saatu tulosta aikaan. Kauttaalta on tullut sitä lihasta, että nyt innolla kyllä odottaa, että muutaman viikon päästä pääsee sitten prepiin ja nousu aloittaa, niin lopputulos pitäisi olla ihan jees. Ja tosiaan se 5 kuukautta varataan sinne aikaa ja mieluummin ollaan muutama viikko ajoissa kuin myöhässä sitä kondiksesta. Mutta ei kyllä myöskään tehdä sille, että ollaan 3 kuukautta ennen kisoja jo kondiksessa ja sitten viimeiset kuukaudet poltellaan lihoja poikke, niin ei se oikein toimi silleen, että joilla näyttää olevan vähän tapana semmonenkin, että poltetaan ne lihakset pois ennen kisoja, mutta jokainen tyylillä niin sanotusti. Joo, viime vuosi meni aika nappiin, saatiin sinne SM:iin ajoitettua aika hyvä. Sinnekin oli se 5 kuukautta varattu aikaa ja sit saatiin vielä se tankkaus tosi hyvin onnistus sinne kisaan. Se meni kyllä ihan jees. Katsotaan, tehdäänkö jotain pikkuviilauksia tänä vuonna sinne viimeistelyyn, mutta ehkä siitä vaan vielä pitää napsu saada sitä kireämmäksi, että ei se sitä tankkauksesta enää ole kiinni, että se saatiin viimeksi tosiaan aika mallille, mutta vähän pitäisi vielä vinguttaa sitä kireämmäksi, niin saisi sen perseen sitten säikeelle, että ei ihan niin kuin täydellinen kuitenkaan ollut vielä viimeksi, että
vielä siinä on vähän parantamisen varaa. Joo, eipä siinä. Ajattelin nyt viikonloppu huilata reeneistä, että nytkin periaatteessa jaksas lähteä reenaamaan, mutta jotenkin on kyllä huomannut tässä viimeisen vuoden aikana, että mieluummin lepää ehkä vähän liikaa kuin liian vähän, että kyllä minäkin pystyn sen 6 kertaa viikkoon reenaamaan, jos minä haluan, mutta ei siinä sitten mitään järkeä. Nyt reissokin reenasi sen 4 kertaa viikkoon ja jotenkin ainakin osa ajasta siellä reissussa, niin en minä nyt voi sanoa, että minä jotenkin ihan verenmakuusuussa reena sitten jollain lailla siinä oli joku semmoinen rentous mukana, niin. Se toimi ihan hyvästi. En tiedä, kyllä se ei ne ehkä ihan parhaat on ne olosuhteet siihen reenihommaan sillä taimassa. Se jotenkin se kuumuus kyllä verottaa. Kyllä nyt jos miettii, täällä on niin joku 22 lämmintä, niin nyt olisi mukava vetää kyllä täällä semmoinen muutaman kuukauden reenijakso, että ei tarvitsisi käydä töissä ja olisi joka reenissä samaa reenikaveria ja tehtäisiin samat reenit ja näin päin pois, niin kuin oli Taimassa, niin täällä varmasti saa sitä tulosta tehtyä vielä enemmän, mutta eihän tässä muuta kuin puuttuu se reenikaveri ja sitten pyytää myöskin töihin lähteä, niin tämä on vähän tämmöistä jossittelua, mutta joo, eipähän siinä. Joo, ihan jollain lailla sai viime vuonnakin vaikka oli sen kisaprepin tuolla kaivoshommissa, niin sai sen sovellettu ja sävelletty. Toki välillä töissä tuntui, että kyllä kuolema korjaa, mutta eikä se nyt ihan helppoa ollakaan. Ja sitten toisaalta siellä työviikolla ehkä sitä kulutusta tuli aika paljon, niin se sitten myöskin aina edistyi se kondis, vaikka vähän ehkä unet siellä kärsikin ja tälleen vapaalla sitten sai paikattu ne unet. Joo, eipä mitään tämmösiä pohdintoja lauantai-päivää ja pikkusen tuossa evästä ja sitten lähtee kaverin kattoon jääkarhuille saunaan ja järveen, niin siitä päästään sitten hyvä lähteä kohti yön työvuoroa. Eilen suht rauhallinen ilta, ei mitään ihmeitä, muutama poisto ja toivotaan, että tänään menisi yhtä rauhallisesti. Ei ole vielä meikäläisen järjestyksen valvojan uralla joutunut kertaakaan painimaan ja toivotaan, ettei joutuskaan. Hyvä homma. Jep. Voimaa. Joo, se on juhannusaatto 2024. Eipähän ole ihmeempiä suunnitelmia. Viimekin vuonna tuli kyllä tässä kaupungissa juhannus vietettyä. Taisi olla silloin jo dietit tulilla, niin ei tullut kyllä mitään ihmettä. Itse asiassa toissa vuonnakin taisi olla tässä ihan vain Joensuussa päivystämässä. Joo, eipä siinä. 3 päivää sitten leikattiin tuo kyynärpää, vähän putsailtiin sitä ja eilen sai ottaa siteet tuosta pois aika hyvin jo taipuu tuo kyynärnivel. On se vähän kipeä ja tuo forkku on kipeä, mutta tuota. Pystyy jo ihan hyvin liikuttelemaan oikealla kädellä, pystyy jo syömäänkin, niin se on positiivista. Viimeksi meni kyllä paljon pitempään, niin kun siitä rupesi se turvotus laskee ja sai vähänkään liikuteltu. Niin. Mutta ei, tällä kertaa siellä ei tainnut mitään luunpaloja sitten ollakaan irrallaan, vaikka se silloin tuntui tuossa parisen kuukautta sitten, kun oli kovemmat paineet vielä päällä ropaasti, sillä jotain olisi ollut irrallaan, mutta ei sillä ollutkaan. Mutta jotain oli tuonne, ja minkähän luun päähän sinne oli jotain paskaa kuitenkin kasvanut, että se paino sit siellä, kun kättä yritti suoristaa, niin sieltä hiotti sitä tavaraa kuitenkin pois. Ja olihan tuossa se hieno lauselma, mitä sillä on tehty, mutta taisin just siellä lukea sairaalalla, kun heräsi sen, niin en ole itse nyt kotona sitä
sen tarkemmin tutkinutkaan, mutta jotain tosiaan sillä paskaa kuitenkin oli ja ne saatiin sieltä puhistettua ja näin päin pois, niin. Ihan hyvä homma. Jonkun verran otti väriä tuo käsi. Käsi itse vois vaikka näyttää tähän, niin miltä se näyttää. Niin. Helpompi näyttää kuin kuvailla. Joo, tuon näköiseksi tuo meni, että tuota. Sen verran kuitenkin ärrettyy sitä leikkauksesta, vaikka sen tee mitään peritsä rikki ollut, pelkästään puhistus, niin ottaapi väriä. Ei siinä, nyt on 3 päivää tosiaan kulunut ja sitä saa ruveta liikuttelemaan kivurajoissa ja pitääkin liikutella ja ruveta hakemaan sitä täyttä liikerataa. Ei ihan tai suoraksi vielä mennä, mutta hyvin pystyy koukistamaan ja näin päin pois, niin eipä siinä. Siitäpä se lähtee kuntoon. Tuo muutama viikko uskosi ja se alkaisi olla sitten tikissä. Varmaan just saa siihen Suomen regionalkisaan mennessä saa sille, että pystyy vähän ruveta pumppailemaan kättä. On kyllä, viimeksi taisi jotain höpöätellä, on kyllä niin kuin, ei voi muuta sanoa kuin ihan naurettava tuo systeemi. Suomessa, jos on marraskuun lopussa, on qualifier ja regionaali on heinäkuussa, niin ei se nyt jotenkin ihan mämmäkiläisen järkeä sitten pakotetaan käymään se täällä Suomessa. No ei siinä mitään, meikä aloittaa tuossa 1,5 viikon päästä, niin kisaa prepii 22 viikkoa siitä aloituksesta minun pääkilpailuun, niin ei varmaan kereitä edes vetää sitä vielä noita kaloreita miinukselle, kun pitää olla sitten jo kisaamassa ja tulee olemaan melekosen löysä kondis siellä lavalla, mutta samaapa tuo kerta se on, että on pakko käydä, niin käydä sitten alta pois. Sitten joutuu tosiaan töistäkin pari päivää pitämään vapaata sen takia, niin sekin tekee jo 1,5 euroa loven palkkaa. Niin, on vähän persiistä, mutta minkäs teet? Joo, eipä siinä. Nyt jää juhannussaunat jää välistä tosiaan, otin kiittossa käessä. Niin, ei siinä mitään. Katsoa tässä vielä, milloin sitä tiistaina leikattiin, nyt on perjantai. Varmaan tuossa huomenna tai sunnuntaina lähden sitten jalkoja vähän tuossa vatkailemaan niitä nyt. Pystyypi kuitenkin reenata, niin reenata sitten sitä, mitä pystyy. Ja kättä kuntoutellaan sen mukaan, mitä antaa kipuun myöten, niin siitäpä se paino huitelee jossain 14 kiloa huitteilla suurin piirtein. Et saa tänä aamuna tasolla vähän alempana, eli jää vähän huonommalle ruuat tuossa. Niin. Mutta jossa siinä se huiteli. Semmosta. On kyllä kaupungissa on hiljasta juhannuksena. Ei ole kyllä paljon porukkaa, josta kävin tuossa fillarilla keskustassa. Ja, no jokiasemalla oli sentään jotain porukkaa, mutta aika hiljasta sielläkin. On siellä illalla sentään kokko taitaa olla. Se nyt on positiivista, että on vähän paskempi keli, niin saavat kokoon polttaa. Siellä on aikaisempina vuosina jotain helvetin virtuaalikokkoa poltettu jollain screenillä ilmeisesti, tai mikä se nyt olikaan siinä se systeemi. En käynyt katsoa, mutta oli siellä nyt ainakin kokko pystyssä kai tuo illalla löypi tulille, niin jos kävis vaikka sen sitten kahtomassa. Joo, eihän siinä mitäs tästä on aikaa? 2,5 viikkoa, niin pitäisi sitten töihin lähteä tosiaan tuonne Ilomantsiin ja siitäpä se taas lähteepi homma rullailemaan. Valmennushommia on tehnyt koko mitä olin tuolla reissussakin ja
sen jälkeen, että ne on pyörinyt ihan normaalisti. Tällä hetkellä on noin kymmenkunta valmennettavaa, että mulla oli vielä tuossa huolussa, olisiko ollut 15, mutta erinäistä syistä sitten viitisen henkeä nyt siitä jäänyt pois kelkasta, niin. Nyt mahtuisi taas muutama siihen ottamaan lisää, mutta en ole hirveästi nyt mainostellut asiaa, mutta jos on kiinnostusta lähteä valmennukseen tekemään lihaksia, polttamaan rasvaa, parantamaan yleiskuntoa, parantamaan ruokailu- ja reenitottumuksia, niin ei muuta kuin viestiä tulemaan, niin loiditaan suunnitelmat ja ohjelmat kondikseen, niin siitäpä se lähtee. Tuolta Instagramista tavoittaa viestillä tai sitten sähköposti on nikkinen1@hotmail.com. Niistä saa kiinni, jos valmennushomma kiinnostaa. Joo, eipä kai siinä. Ei ole kyllä tälle päivälle niinku yhtään mitään. Harmittaa tosiaan, kun ei saunaan pääse ja näin päin pois. Ennen oli kyllä niinku juhannus ihan vuoden kohokohti ja saatiin kaveriporukka läjää ja oli varattu yleensä mökki jostakin, milloin Tahkolta ja milloin Kerimaasta, milloin mistäkin, niin nykyään on sitten vähän jäänyt ja kaveriporukka levinnyt kuka mihinkin, niin. Ei ole niistä juhannuksista enää kuin kultaiset muistot jäljellä. Joo, ei mitään. Hyviä muistoja. Ja tänään sitten tosiaan tässä kaupunkijuhannusta hyvinkin rauhallisissa merkeissä. Joo, ei mitään muuta kuin hyvää juhannusta kaikille ja pysykää pääpinnalla. Voimaa!